rakentamaan. Onko pistänyt Arttu silmään? Kohta ensimmäinen erä loppuu. Valkoisilta, sinisiltä. Ketä onnistujia? Tai kentällisiä tai muuta. Oi, nyt katsotaan Hirsimäki. Ai ja sieltä! Tärkeä maali! Oona Hirsimäki päättää Pirkkojen piinan, toteaa, että antakaa pallo tähän, niin minä näytän, miten se tehdään. Eli jos äsken kyselin onnistuja, niin siinä mielestäni Pirkolta yksi sellainen, numero 25. Oona Hirsimäki tässä vielä uusintaa tulee. Pallon kanssa lähdetään keskelle, mutta Oona toteaa, tähän se vaan, niin minä näytän. Ja upea on veto. Tämä on koko ottelun avausmaali ja tämän myötä Pirkat johtaa 1-0. Oletko samaa mieltä, että Hirsimäen Oona pelannut tämän maalin lisäksi hyvää ottelua? Kyllä, ja olin myös Northempstarissa juuri nostamassa numeroa 14, joka tällä kertaa menetti. Vähän useammin näyttämään torjuntojaan. Ja unohdin sanoa kyllä ottelun alussa, että kyllä mielenkiintoinen kaksintaistelu kyllä molempien. Ja sieltä tulee! Tasaiset on olleet otteet muissakin tilanteissa, mutta niin on näköjään myöskin tässä maalinteon tahdissa. Itse asiassa Northern pistepörssin kärki numero 12 laittaa tämän tasoitusmaalin noin Pia Vilosen ohi. Ja mainitaan nyt vielä maalintekijän nimi myöskin. Hänhän on siis Jolkkonen Jenna. Ai, peli onkin 1-1. Juuri kun päästiin tuulettelemasta tätä Pirkkojen avausmaalia, niin siitä Jolkkonen Jenna näyttää, että no. 1-1 parempi olla, jatketaan samaa tasaista vääntöä tasatilanteessa. Fiiliksen pelaajia. Mutta fiilistä varmasti tässä pelissä on, ja nyt tulee fysiikkaakin. Pirkat jää odottelemaan jonkunlaisia rangaistuksia, niitä ei kuitenkaan tällä kertaa tule, ja sieltä laittaa numero 93. 2-1 lukemat taululle. Northern Star ei jää katselemaan, mitä tuomari tekee, vaan toimittaa oman hommansa maaliin saakka. Tilanne espoolaisille 2-1 sieltä. Noin. Ja maalintekijän nimi siis, mainittakoon vielä Ella Suompää. Nostaa espoolaisjoukkueen 2-1 johtoja, ja jos kuulin oikein, niin kotijoukkueen Jorma Vilonen ei ole tyytyväinen tähän tilanteeseen. Ja maltettaisiin jauhaa ja haettaisiin sitten oikeasti sellaista avautunutta maalipaikkaa. Mutta maalipaikkoja ihan totta tuli tässä kuitenkin enemmän. Nyt sitten, ja sieltä laittaa Suompää numero 93 jo kolmannen maalin tähän peliin. Suompää Ella, hänen toinen maalinsa tänään. Ja mitäs English-ääntämistä minulla ei mikään Ella, vaan Suompää Ella, ihan suomalaisittain näin. 3-1 vierasjoukkueen johto, ja tämä on varmasti espoolaisista ihan helpottava maali. Hyvin osuu pomppupalloon Ella, ja siinä ei ole Pia Vilosella kahta sanaa. Kuitenkin toistaiseksi menee heille. Kyllä, että pallo liikkuu aktiivisesti ja muutama vaarallinen maalipaikkakin saivat luotua siihen ylivoiman aikana. Ja sieltä tulee maalia. Onko se jälleen kerran? Kyllä, hattua. Siellä näyttää Ella Suompää. Mutta missä on hatut? Kaikki jätti naulakkoon. Kyllä on lainkuuliaista väkeä ja kohteliasta. Eihän täällä sisällä hatut päässä kuulukaan olla. Mutta upeaa ottelua pelaa numero 93 Ella Suompää, ja siinähän näyttää, jos meillä ei olisi käytöstapoja, niin hatuthan täällä lentelisi päästä. Hieno veto. Ja hyvä mieli on Ella Suompää nyt puolesta, tosiaan hänelle tänään hatullinen näin täyteen. Ja tilanne Pirkkojen kannalta huono. 4-1 vierasjoukkue johtaa. Koli pallon kanssa kulmassa. Mälliseltä takaisin Kolille. Koli Järvelle. Järvi Ryömälle, ja Ryömä pamauttaa kuulkaa 100. F-liiga maalinsa. Onnittelut Pinja Ryömä, tämä on tärkeä maali Pirkoille, ja tämän oli jo syytäkin ehkä saapua ja tulla tulevaksi. Pinja Ryömä kaventaa tilanteeksi 4-2. Ja sieltä maila ilmaan. Tämän pitäisi ainakin kuulopuheiden mukaan olla Pinja Ryömän 100. maali. Ja siitä vielä maalintekijä lähikuviin. Mutta tässä ei nyt kyllä joukkueena kannata liian tyytyväinen olla, nimittäin vielä täytyy lisää tehdä.
Mutta 4-2 kavennusmaali, ja tämähän nyt minun tulosveikkaus. Kirsimäki Tarvainen Järvelle. Mällinen. Ja Mällinen yrittää pienestä kulmasta. Olisi siellä tilaa ollut, veto olisi olla selkeästi korkeampi. Nyt kuitenkin maalivahdin heitto epäonnistuu. Ja sieltä tulee Sanni Koli. 4-3 tilanne. Siitä nyt kyllä maalivahdin heittointo hieman kostautuu. Pirkat täräyttää 4-3 kavennusmaali. Näin! Nythän tästä tulee jännittävää. Oma tulosveikkaus meni lörinäksi. Arttu, sinulla taisi olla 5-3. Kyllä näin, että tässä nyt ei jännetä loppuun asti, että osuuko tulosveton, sanotaanko näin. Että. Kyllä. Ja nyt nähdään vähän, että minkälainen kuvio sieltä tähän viimeiseen 2 sekuntiin vielä löytyy. Kyllä. Katsotaan miten homma käy. Eli 2 sekuntia aikaa tuomarin pillistä mennään. Ja se on siinä, kyllä se näin on, että tärkeät pisteet tästä ottelusta vie espoolainen joukkue Nordherstar. Arttu, onko mielestäsi ansaitusti? Kyllä, sanoisin näin, että olivat 2 erää no ei nyt paljon parempia, mutta parempia kuin Pirkat ja puolustivat rohkeasti myös tämän 3. erän, että